liikennekaaren sitten, jos se särkyy se laite, niin se on edelleen velvollinen siellä tehdään kuvan päivityksen. Pyrin kuvaamaan niitä syitä, minkä takia näitä tekniikoita ylipäätänsä kehitetään. Is that a good digital experience, you think? No, really, isn't it? Because, I don't know, you have still always any paper somewhere? Kok, nyt pääs. Että tää security ei ole tämmönen oma elefanttinsa. Sille yrittäjyydelle, joka yhdistää ihmisen parhaat ominaisuudet ja tietotekniikan, on kysyntää. Se on se, mistä tämä tuottavuuden uusi kasvu lähtee. Mistä tahansa ja millä laitteella tahansa. Tarkkaa havaintojärjestelmää, joka on myös alarm system. Se on se mahtava appi, hei. Aivan mahtava. Kun mennään pilveen, kaikki on automaattisesti halvempaa. Get it out of your standard thinking patterns, because standard people actually know how things work, the others don't. Ja nopeasti mä vein vaan tuosta sen näytön eteenpäin, siirryn toiselle puolelle maailmaa ja näin juuri mitä siellä on sillä hetkellä. Pitää opetella näitä uusia asioita, pitää opetella soveltamaan niitä uusia asioita, pitää tehdä niitä käytännössä, mutta mistään ei tule semmoista rahasummaa, että käyttäkää nyt aikanne opiskeluun seuraavat puoli vuotta. Parhaiten oppii, kun keskustelee toisten ihmisten kanssa, asiakkaiden kanssa, kumppaneiden kanssa. Kiitos, että olette ollut mukana informatiivisessa päivässä ja oikein hauskaa iltaa ja erittäin hyvää kesää kaikille. Kiitos. Kiitoksia.